Terve, terve, meikäläisen nimi on Jontolox ja tervetuloa uuteen videoon. Pari video aiheena on, että good morning. Joo. Ajatellaan. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Enää mun on 4 yötä. Jouluun. Tänään kyllä pitäisi tehdä valvomislive ja huomenna ja keskiviikkona. Ehkä. Tänään ainakin tulee ehkä valvomislive. Eilen teki ensimmäistä kertaa sellainen kiusaus mulle, että netti vaihtui H+:ksi. Miettikää ensimmäistä kertaa eilen. TikTokin live jälkeen teki sen tempun, että minä vaihan H+:ksi, että Jontulla on hiras netti. Ärsyttää. No. Ei voi mitään. Sellaista se elämä sitten on. Tänään leivotaan neppipareita. Torstaina sitten aaton aatto. Mut mä mietin yhä, että milloin aaton aatto aattoon. Torstaina aaton aatto. Eiku. Ei voi olla monta aatto. Se on sitten vaan torstaina. Ei oo enää lunta maassa. Joo. Kyllä. Keskiviikkona sinne kauppaan. Ostelee jotain ruokaa tonne jääkaapiksi, koska mä tulen perjantaina takaisin. Että joo. Että näin. Tsitsiolina. Se on mun hyvä biisi. Tsitsiolina. Mä tykkään molemmista versioista. Erika Wigmanin, eli se on alkuperäinen. Ja kovereista mä tykkään Voutsa ja Kirkkomene. Voutsa on taas Ylinämetallin koveri ja Kirkkomene on sellainen punkkikoveri. Elänyt kuin Tsitsiolina. Joo.
Ai niin, ensi vuonna en sinne pidäkään yhtään taukoa yhtäkään missään someissa. Eli TikTokista en pidä yhtään taukoa, YouTubeista en pidä taukoa. Sitten Instagramissa en pidä taukoa. Koko ensi vuoden tulee liveitä ja videoita. Haastan minun itteeni tekemään koko vuoden ajan videoita ilman, että pitäisin tauon. Että joo. Joo. Onneksi nyt voi käyttää sitten molempia kameroita hyödyksi näissä vlogeissa. Joo. En mä tiedä, että ole uutena vuotena yökävely tehty. Katsotaan. Sitten. Mä uskon, että ei tule ehkä tehty. Mutta mä voin aina muuttaa mieltäni hetkessäkin. Että mä lähdin tuosta yökävelylle uudena vuotena. Tänään mä joudun olemaan vielä. Täällä mä joudun olemaan vielä. Ainakin no torstai saak. Mä soitin viime viikolla faijalle. Joo.
soitti viime viikon on faijalle. Olisiko ollut torstai? Vai meri? Taisi olla torstai. Eiku keskiviikko? Muistaakseni karanteeni alkoi keskiviikkona. Joo. Onneksi se ei ole jouluaaton saanut sen karanteeni. Se olisikin aika pöllöstä. Ai niin, tänään on se päivä, kun leivotaan pipareit. Voisin jättää 11 alta. Jättää sulamaan. Oi, piparit laittina. Se on ollut marraskuusta lähtien ollut vakas nimes. Tänään tulee sitten käytetty pipaaritaikinan. Että joo. Ja tulee muuten jauhojakin käytetty tänään. Toivottavasti ei ole matoja. Ei aina viimeksi ollut, kun katoin. Että joo. Mutta joo, tämä on aina olla nyt tässä se on moro. Jingle bells, jingle bells rock. Jingle bells ring and jingle bells.